tänä perkeleen kolle. On se vennen rakkaan. Älä! Vitun mulkku. Mene vittuun. Painu helvettiin. Haista paska. Haista vittu! Sä oot kyllä yks kyrvän syylä. Haista paska. Sä oot kyllä yks kyrvän syylä. Haista vittu! Haista paska. Haista vittu! Mene vittuun. Painu helvetti. Haista vittu! Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Painu vittuun, saatana. Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. Mulkku. Ei, elä nyt saadana siihen, kun se ei saadana. Kato nyt tää siivon siellä, ei helvetti. Tää ei saadana loppihakke, ei tästä nyt tule helvetti yhtään mitään. Aikoinen ihminen tuolla tavalla käyttää. Saatana. Tervetuloa jälleen seuraamaan kansanruntaa.